Ihminen luulee olevansa toisten ihmisten ja luomakunnan yläpuolella ja luulee voivansa tehdä mitä tahtoo. Keväällä sota loppuu ja nyt jo koulu alkaa. Täytyy uskoa johonkin. Juoru kertoo, että olet ottanut Korvenkylästä uuden oppilun. Kyllä, Eino. Tunnen sen isän. Opettaja, tuossa on vielä 8 paikkaa jäljellä. Missä ne on? On tapahtunut kaikenlaista. Meillä ja maailmalla. Ei niitä tarvitse teidän enempää ajatella. Pitänyt tappaa kaikki punikit, että olisi rotu puhistunut. Eikä se nyt mikään rotukysymys ole.